Moi kaikki! Tänään me tehdään espanjalaisten herkkujen maistelu. Ja tänään mulla on täällä mun kaverit. Ja joo. Aloitetaan suoraan, ettei tästä maailman pisintä videoa. Niin, eli eka otetaan jotain tällaista tai jotain toffeeta, tällaista toffeepatukkaa tai jotain tällaista. Ja me annetaan näille pisteet 4-10. Mitä tää on? Tää on jotain keksijuttua. Tää on aika kuivaa. Tää on jotain pähkinäjuttua. Tää on hyvää. Mä otetaan sitten kouluarvosanalle. Eli 4-10. Ja haetaan puolustaa niistä. Tää on hyvää. Mä annan 8,5. Mäkin annan 8,5. Maapähkinäsuklaata. Tää on tosia pähkinöitä. No nyt on tehnyt. Tää on vitsi hyvää. Ja siis mun takin päällä. Nää pähkinöt on ihana rammiita. Tää suklaa aika makeeta. Niin, mutta nää pähkinöt on se. Pähkinä on aika sopeeta, mutta suklaa aika makeeta. Mä annan tälle 8+. Mä annan... Mä annan 9,5. Mä annan... Mä annan 9. Mä annan 8. 8,5. Mä sitten tätä. Joo. Seuraavaksi puurosuklaata. Joo, eikä ihme. Tai siis puurosuklaata tällaista patukkaa. No niin. No oikeesti puurosuklaata. Aina mä sen mitään vannata. Mä annan... Vähän sinne vanille. 9. Tää on aika hyvä. Mä annan 9. Mä annan 9. Plussa. Jos plussa. Eli 9 ja 9 plussa. Eli mikä, onks sä samat? Ei. Ota se eka. Ai tämä. Ottakaa te eka. Tätä. Mikä tää on? No joku. Se on jotain. Mä annan sitä vaan. Tää on tällaista pähkinöä. Tuo. Silleen... Pienpänä. Enkä kova. Se on tosi kovaa. Mitä tuo juttu on tässä päällä? En tiedä, se on jotain keksiä tai mitään. Mä oon vielä niitä. Tää on semmonen ihan ok. Mä annan tälle 7. Mä annan 8-7. Mä voin tänne pitää kaikista. 8-7. Tässä on jotenkin joku jauhu tai joku, niin mä annan kyllä 7. Mä annan 7. Ei oo kuitenkaan niin hyvää vaikka näin. Joo. Sitten mä... Aivan näistä aikaa. Ne on aika saman makuinen. Eikö ookin? Ne on kyllä saman makuinen. Voi olla. Saman makeempaa. Mut mä tykkäsin ehkä enemmän tästä. Nää pähkinät on tässä paremman makuukin. Mä annan 8-5. Ei, 8-. Mä annan 8-5. Mä annan... 8-5. Joo. Sitten kolmas. Jännittää. Jättäkää. Tän kolmasta siis. Tän kolmasta on. Oot syödä kohta. Mä jotkut tietää niinku kookosjuttoreita. Mitä? Niitä kookos, niitä bona, niitä imeä ja niin, ja mä en muista mikä niitä nimi on, joku. Niin tää, oli tleissä. Se on periaatteessa aika kuivaa. Niin sitten ne maistuu niinku niitä täällä. Se on periaatteessa aika kuivaa. Mä annan tälle 10-5. Mäkin annan 10-5, tää oli niin hyvä. Mä annan 9,5. Sitten mulla on täällä, mikä mennä, otetaan tää. Joo. Reeses. Noita. Jeeses. Näitä. Tämmösiä. Joo. Reesisejä. Ottakaa sieltä. Mä pääsen!
Mä otan kaksi niin tähän käteen, jos mä kyttään hieman rasku pois. Ei näin saa mitenkään tänne. Sellaista taikuria. Hyvin menee Leevi. Onko sulla jo keltainen mulle? Ei. Onko ne maistuu samalla kaikki? Purasessa. Mutta se ei ihan potua. Tai niinku nostuu sulle määrä. Pää. Mikä sille? Niin. Mitä sulla on voima? Maistuu tolle suolapähkinävoille. Mm. Ja tulee voimassa. Niin. Se on rasvane. Mutta on kaikki yhdet näistä, kun näitä on kolme. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Mä annan kymppi, tää on tosi hyvä. Mä en anna ihan kymppiä. Mä oon annan kymppi, Miika. No niin. Mä en taas annan, mutta tää on tosi hyvä. Sitten... Mitä ne oreot siellä? Joo. Sitten on tämmösiä vaaleita oreoita, tai tosta päältä. Niin kun mä... Ottakaa niinku. Mutta ei kaikkin! No, mä voin ottaa sen toisin puolikkaan näistä kasella. Tällaiset. Tää on silleen, ei nyt oreolta maistu, niinku siis perusoreolta. Niinku... Mitä sulla on tämmönen voimaku? Mm? Se on aika voimakas toi. Mm? Sitten viimeinen. Tää on niitä pikkukarkkeja, tai niitä karkkeja vielä. Siellä. Sitten tää pussissa. No niin, ai joo, ei oo viimeinen. Sitten on Hershey-suklaata. Mm? Kuukis. Ai kiinni. Ai niinku keksisuklaata. Se on niinku tän näköistä, mutta... Ja tästä tulee vähän kuvaa. Huono, se nyt murenee vähän. No, tosta nyt on semmoinen yksi kokonainen ja siinä on kokonainen, mutta siitä on vaan... Tämä on. No, keksin, no, vaan jotain keksimuroa. Ja sitten mulle tulee tässä tonne. Taas vähän rammainen pala. Toi voi jää. Sai se on niinku tästä. Ei, ei oo. Y, T, N. Mä olisin maistanut säännönkin. Aluksi ei maistu melkein miltä. Mm. No keksimurot ei maistu tuolla niinku yhtään perässä. Ja kyllä. Mutta on hyvä. Myös Thaimassa, mutta nää niinku suurimmassa. Niinku espanjalaisia Thaimaa vähän niinku, mutta niinku Thaimaa. Mä tykkäsin tästä tosi paljon tää. Täältä. Mä annan... Tää on vähän niinku silleen... Ehkä liian makeita. En mä sano, annan kymppi Miika. Mä annan kymppi puo. Ei kun kymppi Miika. Sitten. Se on freessa. Se on sit toi kirsikka. Mm. Mä siis. Joo. Okei. Yhteen. Tää on mikä hyvä. Ne on aika lailla niitä.
se oli vähän niitä, mitä sivassa myyvä, niin se oli siellä. Niin, mä otin tällaisen appelsiinin. Tai sen niinku muodisiin. Mulla on taas, tai niin mansikka. Jop. Noi. Tän. Laitatko se auki? Se on pieni. Mulla on vielä sitä vanhemmin. Mä liian sen kokonaan, se paitsi, että mä ihan kokonaan saan. Mulla on raudat niin. Niin. Tän. Niin kommentoikaa, mut nyt se oli se, että...